syttymään, niin voi jää vähän tuosta ruiskia vettä sinne, niin ne sammuu sieltä, että niin ei tule mitään vahinkoa. Nyt, nämä rupeaa nämä meidän muikot. No niin, otetaan pois. Pitääks niiden antaa nyt vähän aikaa? Joo, annetaan pikkusen aikaa tuossa jäähtyä ja sitten kun niitä kärsii, niin siitähän voi ruveta syömään niitä heti. No ne on nyt tosi kauniin värisiä ja ei tarvinnut niitä sokereita sun muita, että se väri on nyt tullut ihan luonnostaan siellä. Ja tuolla uunissahan nämä nyt on pehmittyneet niin, että ihan voi